Nyt olisi luvassa se paljon kyselty variaattorirulla-video, eli tämän videon aiheena on tulostaa toimivat variaattorirullat. Ja mä jatkan tätä testiä niin kauan, että me saadaan semmoiset toimivat variaattorirullat aikaiseksi. Joo, ja mähän tätä on, tai tää on ollut käynnistää mun testi jo varmaan kuukauden tai jotakin. En ole vaan ehtinyt tekemään mitään videota, koska mä haluan tehdä tän suoraan heti valmiiksi. Eli tää on vähän tämmönen pitkäkestoisempi homma. Joo, eli mähän tässä tein jo jotakin testiä tuossa aikaisemmin. Ja tässä on materiaalina käytetty petkiä. Ja tämä on siis siitä tulostettu tämä rulla. Ja tämähän mulla oli testissä käynyt jo. Ja siinä kävi näin. Ja tämä ei enää edes mahu tänne kunnolla tonne uraansa, koska tuo epämuodostui sen verran. Meni niin kuin linttaan tästä. Eli tällä petkillä on huono lämmön kesto. Ja tässä oli myös se ongelma, että tässä on reikä keskellä, koska tämä materiaali on itsessään niin painavaa. Niin tätä ei voinut tehdä täyteisenä. Se olisi painanut 18 grammaa, mitä tämä olisi ollut, kun olisi tulostanut täyteiseen. Sittenhän tämä olisi voinut kestää vähän paremmin. Eli tässähän kävi sillä lailla, että kun tämä rulla pääsi tänne maksimikorkeuteen asti, eli tänne, niin se jumiutui tähän näin. Se jäi tähän jumiin. Ja alkoi vaan painumaan tuo. Tää alkoi vaan, siis lämpäs vaan liikaa tuo variaattori tälle materiaalille. Ja kun tämähän ei kestä jotain, olikohan 75 astetta tai 80 tai jotain astetta tämmönen kestää. Eli ei nyt hirveesti. Eli mulla täällä oli siis, tässä ekassa testissä mulla oli täällä tällainen petki, rulla. Sitten mulla oli tällainen, mä en nyt löytää sitä mun testikappaletta, mutta tämmönen ABS-rulla. Oho, vähän karun näköinen. Äkkiä nää tulosti, niin tuli jotain vähän virhettä tonne, mutta ei se haittaa, mä vähän noita hion tosta. Mutta joo, tällainen rulla. Tämä on täyteinen ja tämmönen kesti sen mun testi, tähän ei tullut mitään niinku virhettä. Mulla ei se testiversio nyt tässä ei oo, mä oon hukannut sen jonnekin jo. Mutta tämmönen petki, tässä oli mikä oli kans mua testissä, tämä kesti kyllä aivan niinku yhden niinku lyhyen ajonpätkä. Mä ajattelin, että joo, tämä on hyvä materiaali, mutta sitten menin pidemmälle matkalle, niin kävi näin. Mutta tämä ABS, tämä materiaali kesti. Tämä oli tosiaan ABS ja tämä on niinku täyteinen materiaali. Katsotaan näitä painoja nyt täältä. Eli meillä on täällä on tämmönen alkuperäinen rulla. Tää on varmaan alumiinia tommonen pätkä tuolla sisällä. Eli täällä on, nämä on 14 grammaa. Täällä piti olla 13 grammaa, mutta ne on 14 grammaa. Ja näähän oli siis liian painavat tähän, koska mä veikkaan, että täällä variaattorissa on vastapainejousi, mikä on tuolla. Se on löystynyt. Ja se aiheuttaa sen, että pitää laittaa kevyemmät rullat variaattoriin, että saadaan se kierrosalue järkevää, järkevää se kierrosluku sitten sinne saadaan. Sitä kautta kevyemmillä rullilla. Jos on jäykempi vastapainejousi, sitten pitää laittaa painavampaa rullaa. Jos on löysempi vastapainejousi, niin keveämpää rullaa. Mulla oli ne rullat täällä niin testi sillä lailla, että mulla oli tällä 2 näitä pois. Sitten mä laitoin tänne vaan ne 2 ja lähdin ajamaan. Ne oli suurin piirtein samanpainoiset. Ne niin. Ja se ABS siis läpäistä mun testi, mutta tää petki ei. Joo. Ja koetaan nämä painot nyt näitä vielä. Eli tää olisi 14 grammaa. Tää oli pikkasen vähemmän. Tää on siis täyteinen ja tässä on niinku 99 wallsia, eli niinku seinää, maksimiseinillä. Niin tulee kaikista kestäviä. Ja tää on 13,6 grammaa. Tää oli nyt vähän niin liian kevyt, mutta puoli grammaa sinne tänne ei se juurikaan vaikuta. Ja
tämä petkirulla, tuo oli 13,92 ja tämähän siis oli täysin tasan tarkkaan 14 grammaa oli sitten siellä, kun mä tulostimeen tällä laitoin. Niin kuin arvioitu paino, niin tosi lähelle on se. Mä käytän Orca-sliceria, niin se on tosi tarkka kyllä ne painot sun muut siellä. Niin. Eli tosiaan nyt lähdetään testaamaan näitä rulleja. Me vaihdetaan nämä kaikki rullat tonne. Noin sen 13,5. Pitäisi olla 13,5 suurin piirtein nuo rullat. Vaihdetaan ne kaikki tänne ja lähdetään testiajolle. Tai ne mä aitan pisemmäksi aikaa tänne näin. Ja katsotaan sitten miltä nuo näyttää. Mutta tässä on vieläkin riskinä se, että jos variaattori lämpee liikaa. Eli mitä mä oon itse mitannut variaattorin lämpötiloja, niin kuin moposkoottereista, niin variaattorin lämpötila on siellä jotain 80 astetta tai jotakin. Enkä mä usko, että tämäkään lämpiää sen enempää. Ja näiden ABS-rullien pitäisi kestää sen verran. Mutta näähän voi altaa vähän niin kuin pehmenemään ennemmin jo, ja nääkin voi mennä soikeiksi. Mutta näissä ei ole kumminkaan reikää keskellä. Että mitenköhän ne toimii sitten, niin on jännä nähdä. Mutta joo, mä pikkasen näitä tästä siistin noita. Tuli vähän jotain ongelmaa näköjään näihin, kun mä noin tulosti äkkiä. Niin. Joo, ja jos tämä ei toimi, tämmönen täyteinen ABS-rulla, niin sitten mulla on vielä konsteja tuolla käytössä. Vähän niin kuin näistä kopioituja. Mutta niistä sitten myöhemmin. Mutta tässä oli se ongelma, tai voi olla, että ABS tää ei kestä kovin paljon kulutusta verrattuna vaikka petkiin. Tämä kestää kulutusta ihan älyttömän hyvin. Tämä materiaali. Mutta ABS ei kestä lähellekään niin hyvin. Eli tässä voi olla se ongelma, että nämä kuluu hirveätä kyytiä nämä ABS-rullat. Ja siihen meidän taas löytyy korjaus, eli laitetaan nailonia. Tämä on nailonia tämä rulla, taitaa jotain sekoitusta, mutta me voidaan tulostaa nailonia. Sitäkin nykyään saa tulostettua. Helpostikin. Niin mä ajattelin, että tulostaa nailonista sitten, jos kuluu liikaa nämä ABS-rullat, jos ne muut toimii. Ja sitten, jos nämä menee linttaa, niin siihen toimii luultavasti se, että me laitetaan tänne sisälle metallia vahvikkeeksi, miten niin kuin näissä normaaleissa variaattorullissa on. Ja no, mä kävin hakemaan siihen jo tarvikkeita varmuuden vuoksi. Eli ihan vaan tämmöistä alumiiniputkea. Otin pari kokoa. Eli täällä on 20 millistä. Ja mitäs tää toinen oli? Täällä on 15 millistä. Mä voisin noita kokeilla käyttää sitten, että voitaisiin sitä kokeilla sitten myöhemmin, jos tämä testi nyt ei onnistu. Mutta joo, lähdetään tästä nyt liikkeelle. Tein vielä yhden vähän tämmöisen erikoisemman. Tästä vähän hioo vielä. Se tuli näköjään tämmönen pikku virhe. Mutta joo, eli tähän tuli siis tuo alumiiniputken pätkä sisälle. Ja tämähän siis on samaan painoinen suurin piirtein. Tai ainakin pitäisi olla. 13,44. Ja mitäs nämä oli? 13,11. Melkein sama. Niin laitetaan yksi tämmönen kanssa tuonne testiin, että tänne ei pitäisi ainakaan pystyä puristumaan niin paljon. Mä tän tein sillä lailla, että tuo keskireikä tässä rullassa on 0,3 milliä isompi kuin mikä tämän alumiiniputke ulkohalkaisija. Eli se 0,3 milliä on mun tulostimella justiin se oikea. Se nyt voi olla vähän erilainen sitten, mutta niin kuin mulla tulostimilla, mutta jotain 0,2, 0,3 se yleensä on. Joo, eli eka testi, tai no, ei tämä nyt ihan eka testi ole, mutta tämä testi nyt lähtee tämmöisellä kokoonpanolla, eli ABS-rullia ja tämä yksi on tämmöinen vähän erikoisempi, mutta saman painoinen suurin piirtein kumminkin.
Joo, mä lyön tän tästä kasaa ja ajelen tällä vaikka viikon tai jotakin ja katsotaan sitten, että mitä nuo rullat näyttää se ajan jälkeen. No niin, ja nyt olisi totuuden hetki luvassa. Miltä näyttää ABS-rullat? Joo. Noin 2 tuntia mä oon tällä ajanut, että en osaa sanoa, että tää on käynyt, mutta ei ainakaan huono mitään, että olisi käynyt mitään ihmeellistä. Että ehkä ne on säilynytkin hyvänä. No, nythän se selviää. Din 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 din. No ei mitään. No ihan kunnossa. Tässä yhdessä on vähän kulumaa näköjään tossa kohtaa. Pieni kuluma on tässä yhdessä. Kataan äkkiä nää läpi. Tuolla on pieni kuluma. Tämä on hyvä. Ihan vähän semmoista kulumaa. Eikä näissä on niinku ihan vähän tullut kulumaa. Eli nämä ei kestä ihan niin hyvin kuin ne perus nailonrullat, mitä myyään variaattoreihin. Näissä on ihan minimaasti kulumaa. Toskin on ihan pieni kuluma. Eli nämä on jäänyt vähän niin kuin jumittamaan tällä, että ne ei ole pyörinyt tasaisesti. Joo, ei tässä niinku moskaakaan hirveästi ole kumminkaan. Eli ainakin näin niinku testikäyttöä ABS-rullat toimii aivan hienosti. No pientä kulumaa näihin on tullut, mutta ei niinku mitään sellaista, että ei voisi käyttää testikäytössä tämmöisiä. Mutta ei nämä niinku jatkuvassa käytössä nämä ei tule toimimaan. Nämä kuluu liian nopeasti. Selkeästi liian nopeasti. Ja mä nyt vähän sen tiesinkin jo. Eli vois kokeilla jotain muuta materiaalia sitten seuraavaksi. Mut joo, nämä tämmöiset täyteiset rullat, nämä oli liian mikäs näistä oli nyt se mun modattu yksilö? Tuolla. Tämä näin, niin. Tai nämä oli muuten hyviä, mutta ne oli liian painavia. Eli näähän oli sen, mitäs nämä nyt oli? Oli ne 13,5 grammaa, vai mitä nämä oli? Mä olin sen 13,5 varmaan. No näköjään vähän enemmänkin. Lähemmäs 14 oli tuo ja oliko näistä 13,5 nämä muut? Joo, nämä muut toi sen 13,5 ja tää yksi oli lähempänä 14. No, mut pikkujuttu, ei haittaa. Niin, mä mietin semmoista hommaa, että laittaa tänne 4 kevyempää ja 4 painavampaa. Eikä sitten mä saan tavallaan niiden välimuoto sitten, eli mä tulostin tämmösiä vähän isompia rullia. Tai isommalla reijällä. Ja tää on se 20 milli alumiiniputkesta pala, mikä tulee tänne vaan ihan näin painamalla. Täällä on se 0,3 millin toleranssi, niin se on aika hyvä, että se on semmonen timmi, että se nyt sen painamalla tänne kyllä saa.
kuvaa vasten vaan jotain painaa, niin se tonne kyllä menee. Tai aika tiukka sovitus on, joo. Pitää vähän vielä painaa sitä enemmän. Mutta minkäs verran tää painaa? Eli tää oli 3 grammaa tää alumiiniputken pätkä ja 8 grammaa piti olla tän mun muoviosuus. Ja tosi lähellähän se siihen meni, että aika hyvin se sliceri pitää paikkansa. Joo. Eli mä otin pistää näitä 4, sitten näitä mun tulosettuja näitä tonne sitten sen 4 kappaletta. Ja näähän oli sen, roijata noin 14 ja nuo 11, niin sittenhän se on 12,5 grammaa suurin piirtein. Se keskiarvopaino sitten per rulla, eli se nyt olisi sitten aika hyvä varmaan. Koska täällä on nämä isommat renkaat, niin mä veikkaan, että nuo vaikutti siihen. Näiden kanssa oli tulostusongelmaa vähän näiden vanhojen rullien kanssa. Mä tulostin nämä yksitellen, kun mä hain vähän toleransseja sun muita. Niin se vikahan johtui ihan siitä vaan, että kerrosaika, eli layer time oli liian lyhyt. Eli tää ei kerinnyt jäähtyä tää materiaali. Nämä mä tulostin kaikki yhtä aikaa, nämä 4. Ja näissä ei ole sitä ongelmaa käytännössä ollenkaan. Koska nämä tuli yhtä aikaa nuo 4 kappaletta. Ja nämä tulostin kaikki erikseen. Et se vaan johtui siitä niin. Että nämä onnistui lähes niin kuin täydellisesti. Enkä tehnyt mitään muutoksia asetuksiin. Niin ja mä leikkasin nämä 0,5 milliä lyhyemmiksi nämä alumiiniputken pätkät tonne. Eli nämä on 18,5 milliä pitkiä. Ja tää rulla on 19 milliä leveä. Joo, niin laitetaan nämä keveet tänne tolla lailla. Sitten ne on painavemmat tänne. Noin. Nyt ne on siellä tasapainossa. Joo, laitetaan tämmönen seuraavaksi testiin.
vähän uutta filamenttia testissä jälleen. Eli nyt oli Sunlun tämmöstä Easy PA:ta. Ja tämänhän pitäisi kestää se semmoinen 120 astetta, eli on varmasti riittävää jo. Ja tällä pitäisi olla vielä tuo kulutuksen kesto huomattavasti parempi. Mä nää tulostin tuolla 280 asteella 100 nopeudella. Ja tämmöstä jälkeen tuli, muuten oli ihan perus nuo PA-asetukset. Eli tämähän on käytännössä nailonia tämä PA. Tässä näkyy vähän tätä laatua. Ei ole ihan paras laatu niillä perusasetuksilla. Vähän oli liian kuumaa tai ainakin näyttää siltä, että olisi saanut vähän olla viileämmällä tulostettu. Mutta mitä kuumemmalla tulostaa, niin sitä kestävämpiä tästä tulee kaikista tulostuksista. Niin mä lyön näiden sisällä seuraavaksi vaan ne alumiiniputken pätkät. Ja sitten näitä pitäisi painaa semmonen 12 grammaa, mikä voisi olla aika ideaali paino. Ja näitä ei pitäisi kulua enää sillä lailla, miten se kuluu tämä ABS, eli nykyiset rullat, mitkä mulla on sillä käytössä. Jännä nähdä. Koska tämä Easy PA on helppoa tulostaa, niin se aiheuttaa tietty myös ongelmia, eli se lämmönkesto on huono, eli se on petkin luokkaa, niin kuin ihan suoraan tulostettuna. Ja jotta me saadaan se sinne 120 asteeseen tai sinne lähelle, niin meidän pitää lämmittää tätä näin. Niin, no mä nyt tein näin, että kattilaan vaan vettä ja tuolta laitetaan päälle ja antaa olla tossa niinku kiehumispisteessä siellä vaikka puolisen tuntia, niin eiköhän se piisaa. No niin, nyt olisi mennyt puoli tuntia. Entäs nää näyttää? Ihan samoilta. Joo. Antaa nyt jäähtää tuossa rauhassa. Ja olisin tää voinut tehdä tuolla hellaskin. Ja olisi varmaan ollut järkevämpikin, mutta mä nyt kokeilin tätä keittämistä. Jos tämä toimisi paremmin, en tiedä. Ainakin tuo nopeampi konsti oli varmasti. No niin, täällä olisi nyt noin 2 tuntia ajetut ne ABS-rullat. Miltähän ne näyttää? On tänne jonkun verran tullut kulumaan, mutta katsotaanpas. Nämä siis oli ne ABS, nämä. No aika vähän on tullut. Katsotaan nuo kaikki tosta läpi. Ja tää tosiaan oli 2 erilaista testissä, eli oli näitä reijällisiä. Tossa on pieni kulmajälki, näkyy tommonen lättäkohta. Ja tossa on vähän isompi kulma näköjään. Joo, kyllä tuo niin testikäyttöä menee aivan hyvin tää ABS-rulla, mutta ei nää pitkää aikaa kestä. Joo, tässä näkyy selvästi kulumaa. Joo. Ei. Siis tää ABS ei kestä vaan sitä kulutusta sillä lailla, mitä pitäisi kestää. Mutta siis tässä nähdään, että jos on täyteinen rulla, se kestää, pitää sen muodon. Tai sitten jos on tää sisällä tällainen alumiiniputken pätkä, niin sekin toimii täysin. Joo,
No joo, sitten päästään testaamaan näitä EasyPA-rullia. Nää vähän epämuodostu, kun mä näitä tuolla keittelin. Mutta no, eihän se haittaa. Mä hioin vaan takaisin nuo pyöräiset. Eli nuo vähän niinku pyöristy nämä päädyt täältä. Varsinkin tämä pääty, mikä oli petiä vasten. Kun nää tulosti, niin se jotenkin niinku pyöristyi tuo koko homma tästä. Mutta koko säilyi samana, että se että ei niinku käytännössä mitään haittaa. Että päästään aivan testaamaan. Tää katsoo, että nää liikkuu täällä varmasti vaan hyvin. Tää yksi tässä vähän ehkä jumittaa. No. Tuli tämmöstä jännää, tommoista rösöä tohon vähän joihinkin näihin, kun nuo keitti tuolla. No. Ei se mitään, eli nämä oli aikaisemmin nämä ABS-rullat ja näihin tuli vähän kulmaa, mutta ei mitään vakavaa. Eli testikäyttöön menee ABS aivan hyvin. Mut laitan nuo EasyPA tonne noin ja katsotaan miten nuo pelittää. Ja nämähän oli piti olla 12 grammaa, mutta piti olla 12 grammaa, mutta mitä ne on oikeesti? 11,85. Joo, no aika lailla joo. Mitä pitikin olla. Jees. Eli nämä oli kevyemmät kuten nämä. Mitäs nämä oli? Ne oli tuo 11 grammaa suurin piirtein piti olla. Eli nuo oli liian kevyet. Eli mä olin joku 12 grammaa tai 13 grammaa rullat. Nämä vakiothan oli sen 14. Joo. Niin no näistähän mä saan sekoittua sitten kyllä. Laittaa 4, 14 ja 4, 12. Tai no vähän alle, mutta kumminkin. Niin sitähän tulee sitten 13. Joo. No, mutta mä lyön nämä nyt seuraavaksi testiin ja katsotaan miten nuo pelittää. No niin. Ja se olisi totuuden hetki sitten luvassa. Löytyykö vihdoin toimivat rullat? Kyllä on mielenkiintoista. Pakko ottaa hanska, kun tuo on vielä niin kuuma tuo rullakuppi. Variaattori näyttää edelleen ihan hyvältä. Mun patenttimuokkaussysteemi on ihan hyvin toiminut. Joo, ihan kuuma variaattori vielä. Joo, tosiaan ollut vähän pitkäveteinen tää mun testi, kun mä ajattelin, että mä saisin tän joulukuussa valmiiksi. Ja sitten mä ajattelin, että no joo, viimeistään sitten tammikuussa, mutta nyt on maaliskuu. On tullut niin vähän ajettua Mönkiällä, että ja kun mä halunnut kumminkin 2 tuntia vähintään ajaa per testirulla aina, että on tullut mitään järkeä niin tehdä tämmöistä testiä ylipäätään. Ei tää ole minkäännäköistä kulumaa. Nuo vaan jälkeä tosta tulostuksesta. Mulla oli vähän väärät asetukset siellä niin. Joo. Siis nämä on aivan hyvät. Näköjään vääntynyt vähän yksi holakki tuolla. Joo, nämä on ihan pyöreät ja ei mitään. Ihan kuumat rullat on vieläkin. Kyllä nämä vähän on niinku kulunut näkee, kun tää on sitä moskaa, mutta... Joo, no niin. Elikkä... Tämä toimii tää. Tossa on niinku ihan pieni kuluma, mutta sekin voi johtua, kun mä oon tosta kohtaa justiin hionut. Siinä on ollut tommonen joku epäkohta. Joo. Mä mittailen vähän noita vielä ja katsoin, että ne on varmasti hyvät, mutta
Erittäin hyvältä vaikuttaa tää Easy PA kyllä materiaalina. Mutta näillähän oli haittapuolena se, että näitä piti uunittaa tai keittää tai mitä ikinä keksiikään, niin 100 asteessa piti pitää sen puoli tuntia tai jotain semmoista. Joo, eli jos haluaa käyttää tämmöistä, mitä pystyy tulosta normitulostimella, missä niin kuin ei ole koteloa, niin tämä Easy PA on tosi hyvä, mutta kannattaa käyttää normi PAta, mitä näitä nyt onkaan, niin. Mutta ei mitään, missä on vaikka hiilikuituvahvistus, niin semmoista ei kannata käyttää, koska se kuluttaa sitä itse rullakuppia jo. Oho, sehän on ihan kuuma tuo. Joo, kyllä. Mutta tosiaan kannattaa mieluummin tuostaa, jos on koteloitu tulostin, niin semmoista suoraa PA-materiaalia, semmoista valmista, ettei mitään Easy PAta tai mitään semmoista, jos on vaan siihen kykenevää tulosti. Vihdoin ja viimein päästään tähän lopputulokseen. Eli tässä nyt näkyy osa niistä mun testeistä, mitä mä tein. Tuossa ei ole lähellekään kaikki, koska mä oon hävittänyt ne, kun tässä meni kuukausia tässä testissä, niin mä oon hävittänyt jonnekin niitä jo. Mutta joo, eli voittajana selviytyi siis tuo Easy PA, eli nämä rullat täällä. Niissä ei ollut käytännössä minkäänlaista kulumaa. Ja ne ei epämuodostu tai mitään, että ne on täysin hyvät. Mutta mä testasin ilman näitä alumiiniholkkeja. Ja mitäs sitten kävi? No tämä nyt on aika suora, aika pyöreä vielä. Katsotaan tätä. Eli ne tarvitsee nuo holkit, alumiiniputken pätkät tonne sisälle, muuten nämä epämuodostuu näin. Koska se puristusvoima on niin kova siellä vaan kerta kaikkiaan. Eli ne rullat pitää olla joko täytteiset, niin kuin tämmöiset, tai sitten pitää olla tuo alumiini tai joku metalliholkki tuolla sisällä, mikä estää ton puristumisen. Tuo on varmaan pahin. Eli tämä oli myös samaa materiaalia. Mä tein tälle saman käsittely, eli mä keitin nuo puoli tuntia, mutta se ei auttanut tähän ongelmaan kumminkaan. Joo, eli tuo nyt oli meidän testin voittaja Easy PA, mutta jos on kykenevä tulostin, niin mä suosittelen normi PAta, eli se on käytännössä nailonia PA. Se on jotain nailonin sekoitusta, mitä nyt onkaan, niin se Easy PA on tommonen niin kuin perustulostimelle, mutta jos on parempi tulostin, niin normi PA-materiaalia tulostaa. Niitä on erilaisia, mutta en tiedä onko väliä, mitä niistä käyttää. Ja niille ei tarvitse tehdä luultavasti ollenkaan sitä keitto-operaatiota tai uunitusta tai mitään semmoista. Joo, tässä on nämä alkuperäiset rullat. Nämä on kanssa jotain nailonia. Eli käytännössä vastaavaa, mikä tuon testin nyt voitti. Juu, ja tässä meillä on ABS. Ja nämähän toimii aivan testikäytössä. Ja näillä oli myös se ongelma, että jos tätä holkkia tällä sisällä ei ollut, nämä meni kans kasaan. Että jos ei ole tämmöinen täyteinen, niin siellä pitää olla se holkki vaan tuolla sisällä. Eikä näille ei käynyt varmaan mitään näille. No en tiedä, onko tuokin mennyt vähän lyttyä, vai onko tuo tuostus. Ei, kun se on kulunut vaan tuosta vissiin. Joo. Eikä näillä ABS-rullilla, ABS-materiaalista, tuolla rullilla oli justiin tämä ongelma, että ne kuluu. Eli nämä kaikki ruoat oli vähintään sen 2 tuntia testissä, ja siis nämä menisi aivan testikäyttöön nämä ABS-rullat, mutta ne kuluu aika nopsasti, niin niitä ei voi käyttää niin kuin kovin pitkää aikaa. Mutta niin kuin testipainoksi nuo on varsinkin hyviä, että voi kokeilla se oikein painon noilla ja sitten tehdä kunnolliset. Ja tässä on näitä kappaleita, mikä kanssa toimii aivan hyvin, eli siellä oli 2 eri kokoista tuommoista alumiiniputken pätkää sisällä ja näissä ei tullut mitään ongelmia. Tähän tuli vaan tuo kulumisongelmaa tähän ABS justiin, mutta testikäyttö ABS toimii aivan hyvin.
Sitten mä kokeilin petkiä ja PLA-materiaaleja myös. Ja petkille ja PLA molemmille kävi näin. Eli ne ei kestänyt yhtään sitä puristusta. Eli niihin tuli molempiin tämä ongelma. PLA, niin se oli vielä se oli semmoinen huomattavasti littanampi vielä kuin tämä petki. Ja tämähän petki kestää sen vajaa 80 astetta. Että ei hirveän paljon, kun se variaattori lämpee kumminkin 100 asteeseen varmaan tai jonnekin, niin sen takia ei vaan kerta kaikkiaan toiminut tuo petki. Mut joo, tämmöstä. Eli summa summarum, testikäyttöön riittää tämä ABS hyvinkin, mutta lopulliseen versioon kannattaa käyttää PA:ta tai jotain semmoista nailonia vastaavaa materiaalia, mikä kestää hyvin myös kulutusta sen lämmön lisäksi. Jes, kyllä oli pitkä testi. Meniköhän tähän joku 5 kuukautta tai jotakin, kun mä aloitin, mutta no nyt on tehty. Jes, morjens.